the first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor, e-hybrid. Koirat on ulkoilutettu ja eväät syöty, lounaat vedetty ja ehkä jopa olohuone imuroitu. Tervetuloa takaisin lähetykseen Cupra Finnish Padel Tour. 5. osakilpailu tänne Espooseen Padelhausen tiloihin. 15.30 alkaa sitten naisten finaali. Sitä ennen puhutaan hieman Padelhausesta. Eli meillä on täällä uusi kasvo, mutta ei välttämättä ehkä padel-maailmalle niin tuntematon kasvo ja myöskään ääni, että tervetuloa Matias Sarelius Padelhaus tänne näin. Kiitos paljon, mahtavaa olla tässä. Joo. Mukana. Ja jos ihan varmaan semmosia, ketkä ei sua tunne, niin ihan jos joku lyhyt esittely ja mikä sun rooli Padelhausessa on? No joo, siis lyhyesti niin siis padel hörhö voisi sanoa, että innostunut padelista 4 vuotta sitten ja sit nykypäivänä tulee tehty töitä padelin parissa, että on monta juttua, missä on mukana, että mekin tehdään näitä lähetyksiä ja sitten meillä on podcastia ja sitten tulee tämän Padelhausin seuran kanssa oltu ja oikeastaan täällä halliyhtiöllekin tehtyä töitä. Että kyllä se elämä pyörii padelin parissa hyvin pitkälti. Kerro hieman hei Padelhausesta, että mikä on se tarina siinä taustalla ja millainen yhteisö kautta seura on Padelhaus? Joo, Padelhaus on 2019 marraskuussa auennut tänne Espoon Keraan. Ja eli nyt taitaa tulla ihan just 4 vuotta täyteen ja aikoinaan siellä on Sasu Mellanen ja kumppanit on tämän laittanut pystyyn ja se lähti tuosta niin sanotulta vanhalta puolelta, mikä tässä on toinen halli, niin sinne laitettiin eka 9 kenttää pystyyn ja silloin ihmiset miettii, että miten noi uskaltaa laittaa 9 kenttää sinne ja nyt siellä puolella on taitaa olla 18 niin kuin nelinpelikenttää ja 3 kaksinpelikenttää ja sitten on avattu tämä niin sanottu uusi puoli, missä on sitten 9 kenttää ja sitten on vielä 2 ulkokenttää. Et se on niinku 4. vuodessa kasvanut aika huikeasti Padelhausi. Joo, osaat sanoa tällä hetkellä, että miten kentät täyttyy? No kyllä täällä on niinku täyttöasteet on niinku käsittääkseni todella hyvät verrattuna sitten mihin tahansa muuhun halliin. Et varsinkin tämä uusi puoli, missä on 9 kenttää, niin tämä on niinku voisi sanoa, että aamusta iltaan, niin täällä on niinku hässäkkää. Ja sitten toinen puoli, missä on se 18 kenttää, niin siellä sit pystyy järjestämään tapahtumia ja muita, että siellä on hyvät fasiliteetit sinne. Mikä tekee tästä Padelhausesta semmoisen erityisen paikan, mihin ihmiset haluaa tulla uudestaan ja uudestaan? No, tarjontaahan on. Niin se on hyvä kysymys. Et tänne on varmaan muodostunut semmoinen aikojen saatossa semmoinen niin kuin yhteisö, joka sitten haalii sinne kavereita mukaan ja moni huomaa, että tänne on aina niin kuin kiva tulla. Et yksi, mitä mä oon aina sanonutkin, että täällähän on niin kuin asiakaspalvelu on, ja noi kahvilat on auki niin kuin aamu 9-10, niin se on niin kuin, siellä aina on valot päällä ja sä voit ostaa sen limun tai palautusjuoman pelin jälkeen, niin semmoisia niin kuin pikkujutuista, että rakentunut jo. Mä en tiedä. Se on vähän niin kuin, että jos se olisi semmoinen, tietäisi sen, että miten se nyt menee, niin sitten tämmöisiä halleja voisi olla enemmänkin. Joo, itse kanssa Padelhausen vakiovuoro asiakas, mutta mitä muuta palveluita Padelhaus tarjoaa kuin kenttävuoroja? No sitten yksi iso, niin kuin liittyy ehkä tuohon yhteisöön, niin Padelhausin seura. Mm. Että Padelhaus seurassa taitaa olla semmoinen lähemmäs 1500 jäsentä tällä hetkellä ja just sinne, että kaikkihan ei ole kilpapelaajia. Mutta sitten seurajäsenyys on semmoinen, että sä liityt seurajäseneksi, niin sä saat aika paljon etuja ja tapahtumia ja semmoisia, niin se on taas sitten tuonut sitä niin kuin myös ihmiset haluun liittyä jäseneksi. Et se on niin kuin, ja onhan täällä, mitä Padelhausille ei ole, sanotaan niin kuin verrattuna näihin, mitä nyt on avattu uusiin halleihin, siellä on kylmäaltaat ja saunat, mutta Padelhausille ei ole semmoisia, että perusfasiliteetit on, mutta kyllä täällä on niin kuin satsattu sitten hirveän paljon siihen, että on näitä hyvät isot launchitilat ja semmoiset, missä pystyy pelien jälkeen tai ennen sitten viettää aikaansa. Niin ja varmaan sitten, kun sanotaan, että eikö teillä ole varmaan lähemmäs 20-30 valmentajaa vedä täällä säännöllisesti tunteja? Joo, se on hyvä pointti tai nosto, että siis valmennustoimintahan täällä on niin kuin tosi iso, että iltaisin tuolla arkena, kun menee tuonne toiselle puolelle, niin siellä on
tosi paljon niin kuin valmennusryhmiä, viikoittaisia valmennusryhmiä pyörii joka arkipäivä, että siihen on satsattu tosi paljon. Nyt viikonloppuun sä oot kilpailupäällikön roolissa täällä myöskin, niin kerro vähän siitä ja miten viikonloppu sen myötä edennyt. Joo, tämmöinen iso rypistys, että kun on tämä FPT ja sitten kansalliset kilpailut, 270 pelaajaa mukana, niin se ei ole silleen, että me aletaan perjantain suunnittelemaan, että miten tätä nyt viikonlopusta selvitään. Että, kyllä se on niin kuin monta kuukautta just, ja täällä on ennenkin järjestetty, että on silleen tietoa, mutta se lähtee ihan aikatauluista arvonnoista. Siellä on hirveästi, että se ei ole pelkästään se FPT, että kuitenkin suuri osa pelaajissa on noissa muissa sarjoissa. Ja sitten sanotaan se kilpailujohtajan rooli silloin, kun on turnaus käynnissä, niin sehän on semmoinen, sanotaan, että tulipalojen sammutteluun välillä, mutta hyvin on mennyt. Eilen meillä kaatui siis tämä padeluussa järjestelmä vähäksi aikaa. Sitten siinä on vähän semmoinen, että mites tässä nyt vähän kainalot hikoilee, mutta kyllä siitäkin sitten selvittiin, että ei se kuulu niinku asiaa, että tulee kaikenlaista. Kyllä, kyllä. Hieno meininki on ollut täällä tänään. Pakko kysyä ja ehkä hehkuttaa kiite, koen, että on jonkunlainen padeluutisia meiltä ja maailmalta podcastin fani, että on kyllä on siis kiva kuulla, joka viikko tulee, niin millaista on tehdä padelpodcastia Suomessa? No, joo, kiitos. Se on yllättävän kiva, että se on meille, me sitä tehdään joka tiistai, se tulee se padelpodcast. Ja siinä on ehkä kivointa on se, että se ei koskaan tunnu siltä, että nyt meillä on pitää mennä nauhoittaa se lähetys, että mitä me sinne keksitään. Okei, välillä voi olla, että mitä keksitään, on vähän niin kuin heittää hatusta, mutta se on aina kiva mennä sinne. Se ei niin kuin tunnu semmoiselta, että nyt kirjoitetaan tähän jotain ja käydään toi läpi. Ja sitten me pystytään hyvin sitä vähän niin kuin pikkuhiljaa ajan saatossa muotoilemaan niitä eri juttuja siellä. Ja se on ollut tosi, tosi kivaa. Ja se kuulostaakin siltä, että mäkin on paljon kuunnellut varmaan melkein joka jakso. Kuulostaa siltä, että teillä on hauskaa siellä, hyvä dynamiikka siellä. Ja sitten se on just, että me vähän yritetään, että ei me mennä niin kuin pelkästään sillä kilpapadelin, että onko jollain Viborassa, miten se sormi on, että kyllä, siellä on paljon muutakin, että sit jos se ei ole niin padelista kiinnostunut, niin voi sitä silti kuunnella jollain tapaa, että siitä saa jotain irti. Kyllä, kyllä. Hei, meillä on finaalit enää eessä, tossa varsinkin miesten välillä, se oli aika älytön meininki varmasti myös finaaleissa. Matias, me, aina kun meillä on vieraat täällä, niin pyydetään myös veikkaukset, miten näissä finaaleissa käy. Niin. No kyllä mä lähden niin kuin tässä naisten finaali ensimmäisenä. Kyllä mä lähden varmaan päälle pelaamaan, että Saana Saartinen ja Ella Sillanpäviä, että he jo yli 3 vuoteen hävinnyt toiselle suomalaisparille, niin se on silleen safety-veikkaus. Toki Venla Andersson ja Matilda Vainio on niin kuin sieltä tulossa ja jossain vaiheessa ne varmaan ottaa sen voiton tästä tämänhetkisestä ykkösparista, mutta vielä mennään Sillanpää Saarteinen. Sitten miesten puolella, niin kyllä me Tampereelle liputetaan Huttunen Hyrkkönen, että vaikka oli aivan huikea se semifinaali Loredolla ja Engströmillä, niin kyllä mä oon Huttusen Hyrkkösen puolella siinä ja uskoisin, että kääntää se itsellesi. Hei, me siirrytään kohta pelaajahaastatteluihin kohti naisten finaalia. Kiitos Matias vierailusta tänne studioon. Kiitos. Mennään pienelle breikille. No niin, tervetuloa takaisin siinä. Tuttu padelkasvo ja ääni Matias Sarelius kertoi padelhausesta ja tästä toiminnasta. Ja seuraavaksi suunnataan katseet sitten iltapäivän kliimaksi, eli naisten ja miesten finaaliin. Ensimmäisenä meillä haastattelussa Ella Sillanpää ja Saana Saarteinen. Tervetuloa studioon ja onneksi olkoon välierä voitosta. Saana, millainen välierä nähti? Oli tosi hyviä pisteitä itse asiassa. Suh ja Annika veti tosi hyvin, niin ei ollut helppo peli. Että siellä piti niinku koko ajan olla skarppina tai tuli aika kovaa välillä iskuja ja tällaisia, niin oli kyllä haastava peli, mutta pystyttiin sitten kuitenkin hoitaa se. Joo, 6-3, 6-4 taisi olla lukemat. Tiukka vääntö. Ella, seuraavaksi Venla Andersson, Matilda Vainio vastassa, niin millainen vastus tulee olemaan teillä? Mitä mieltä? No täytyy sanoa, että ei olla pitkään aikaan pelattu parina heitä vastaan. Ei, että varmaan 1,5 vuotta sitten Oulussa on viimeksi ollut ja siitä ovat kyllä hirveästi kehittynyt, että ihan hauska päästä pelaamaan niitä vastaan ja katsoa, että mikä on tämän päivän kunto. Kyllä. Valtavasti tsemppifinaali teille. Kiitos. Tosiaan joo, 2 vuotta, tai Ella sanoi 1,5, mun mielestä se on vajaa 2 vuotta sitten, kyllä, niin pelasi viimeksi vastakkain nämä parit Suomessa. Seuraavaksi meillä haastatteluun Matti
Mattu, eli Matilda Vainio ja sitten Venla Andersson. Onneksi olkoon vielä kerran finaalipaikasta. Kiitos. Venla, vajaa kaksi vuotta sitten pelasitte kahdestaan viimeksi Ella Sillanpäät Saana Saarteista vastaan Oulussa. Ja. Silloin oli aika selkeät lukemat. Millä fiiliksin nyt finaali? Odottavin fiiliksin. On tosi kiva päästä haastaa Ella ja Saana, että kova matsi on tulossa, mutta annetaan kaikkemme ja pidetään hauskaa. Matilda, näetkö mitään sellaisia asioita kautta heikkouksia Ellalle ja Saana, mihin te voisitte ehkä iskeä? No kyllä mun mielestä niin kun pystyy just noilla vasurin kierteellä ehdottomasti ja sillä, niin kun, että nyt on itsellä tullut enemmän sitä malttia, niin että jaksaa jauhaa sitä peliä, että ei niin kun ole se ensimmäinen, joka tekee sen virheen, vai onkin no mistakes vastassa. Niin. Kyllä. Hieno finaali tulossa. Tsemppi Jussi paljon. Kiitos. Näin sieltä. Vasurin kierrettä ja malttia, vai onkin no mistakes vastassa. Joo. Ja tosiaan edellisestä kohtaamisesta jo aikaa, varmasti innokkaana, että pääsee haastaa. Kyllähän se Ella ja Saana on siellä koko ajan the one to beat. Kyllä. Ja sitä kohden kaikki muut parit vähän niin kuin menee. Kyllä, niin kuin Matias äsken sanoi, niin ei ole 3 vuoteen hävinnyt suomalaisparille Ella Sillanpää ja Saana Saarteinen. Ranking 1 ja 2 Padel West Tampereelta edustaa ja onnittelut Padel West Oxdog. Padel liigan voitosta myöskin siellä Sillanpää Saarteinen johtohahmoina. 28 ja 30 on ikää heillä. Ja Mattu, Matilda Vainio ja Venla Andersson sit edustaa Open Padelia. Siinä näkyy rankingit 10 ja 7 ja hieman nuorempia kavereita kyseessä. Mutta tosiaan mielenkiintoista nähdä. Mun mielestä se vajaa 2 vuotta sitten se taisi olla tyyliin 0-1. Tai vastaavaa, eli 6-0-6-1. Katsotaan, pureeko se maltti. He on mennyt eteenpäin ihan varmasti. Toki Saana ja Ella on myös mennyt eteenpäin siitä, mitä oli 2 vuotta sitten. Mutta katsotaan, millainen matsi tulee. Mielenkiintoista nähdä. Sitä ennen kerkeätte vielä ladata padel.fi-sovelluksen. Eli sieltä sitten saadaan tietoa padelista ja tapahtumista ja uutisia ja niin edelleen. Meillä on täällä myös nyt finaaleissa on tämmöinen, onko tämä kaverin nimi Pete Seppälä, taitaa olla tämmöinen juontaja. Että sieltä kuuluu myös hänen ääniä pikkasen. Siellä on pelaajaesittelyt käynnissä. Ari Nysä Nyyssönen siellä Wilsonin pallojen kanssa valmiina. Kellohan näyttää Serttiina kellosta katsoen 15.25 tällä hetkellä, eli 5 minuuttia olisi sitten lämmittelyjen alkoon. Ja siitä ensimmäisenä Saana Saarteen. Diplomi-insinööri. Kyllä. Siellä on vielä tällä hetkellä hiukan yleisöä katsomassa. Siellä on miesten pronssimatsi selkeästi käynnissä. Varmaan pikkuhiljaa valo myös tänne naisten finaaliin. Varmasti tiukka finaali luvas. Kyllä. Sieltä Matilda Vainio saapuu aplodien saattelemana kentälle parinsa Venla Anderssonin kanssa. Edustaa molemmat se Open Padelia ja heillä coachina siellä mukana Timo Braganza. Mielenkiintoista. No niin. Saisiko ääni tuonne Nysän puheisiin? Valokuvaa, mikäli mä tuota kaveria yhtään tunnen. Kiva, mäkin sua. Ai että nysänyssäne elementissään siellä.
saatiin kivasti toi Wilson padelpallon sihahdus taas tuohon lähetykseen. Se on kyllä hieno, hieno ääni. Ja Joni, ennen kaikkea se tuoksu, mikä sieltä tuoreesta pallotuupista tulee. Niin joo. Sehän on kaikkien mieleen. Kannustan kaikkia harrastajia. Se on pieni kiva investointi pelaamaan uusia palloilla. Kyllä. Jokaisella pelikerralla. Ei ole mikään must-juttu, mitä pitää tehdä. Mutta sanotaan, että ainakin silleen, että sit kun pallo on niinku selkeästi jo väsynyt, niin se kannattaa. Kyllä. Kannattaa vaihtaa, jos ei nyt joka kerta, niin kuitenkin. Toki riippuu aina ihan tasosta, että kyllä noilla palloilla heitä nyt semmoisen 4-5 kertaa pelaa, niin kuin sanotaan, jos pelataan DE-tasoilla ehkä. Niin, ja saattaa olla jopa vähän helpompikin kontrolloida. Mm, kyllä. Kyllä, niin antaa anteeksi enemmän. Niin, kyllä. Miten sä näkisit nyt sitten tämän finaali, jos laittaa meidän tulosveikkaus pystyy. No kyllä se, kyllä mä, se on sanottava tästä ottelusta, että jos Anderson Vainio lähtee pelaamaan palloa vaan kenttää, ei ota sitä aggressiivista vaihetta käyttöön, niin todella haastavaa tulee. Nämä on niin varmoja pelaamaan, niin vähän tekee virheitä Sillanpää Saarteen, eli kyllä pitää saada siellä niin kuin oikeissa paikoissa tempoa tai muunlaista aggressiivisuutta, kyllä, aikaa. Ja ehkä se, mitä Matilda Vainio äsken sanoi, eli vasurin kierrettä, että siitä voisi toi, sillä Matilla lähti aika vihaisesti välillä toi Vibora, että sillä voisi koittaa tuottaa tuskaa Sillanpää Saarteiselle. Mutta jos nyt tulos veikkaus pitää sanoa, niin Saarteinen Sillanpää voittaa 6-2. Mitäs sulla, Joni? No, kyllähän se on, jos yhtään realisti haluaa olla, toki urheilus tykkään asettua altavastaajan puolelle ja rakastan näitä tämmöisiä urheilualtavastaajan tarinoita. Mm. Kyllä mä luulen, että se Sillanpää Saarteisel menee, mutta mä luulen, että siitä tulee vähän tiukempi. Se on toivotaan. 7-5, 6-4, 6-3. Joo, toivotaan. Joo. Olisi tiukempi mitä oma veikkaus. Joo, ja varmasti se, mitä nähtiin Vainiolta esimerkiksi tuossa semifinaalissa, hän laittoi monenkin lobin perään, nousi blokkaamaan. Mm. Niin se on semmoinen, mitä ainakin itse toivoisin näkeväni paljon tässä matsissa, koska niin kuin sanoin, että jos he laittaa palloa vaan kenttään ja sanotaan, että ei yritä vähän niin kuin siellä äärirajoilla, niin sit saattaa tulla kyllä herkästi semmoinen matsi, että Ella ja Saana marssii yli, että pitää lähteä rohkeasti pelaamaan ja just näitä vastahyökkäyspaikkoja, että on se sitten hyvä lobi tai matala, niin toivon näkeväni sitä paljon, että lähtee sitten haastaa sitä. Ja kyllä, kentällä näette 4 maajoukkojen pelaajaa, kaikki mukana siis marraskuun vaihteessa alkaa Lissabonissa Fepan EM-kilpailut, kaikki nämä pelaajat mukana siellä, ja näette myös 3 pelaajaa tässä, eli Saarteinen, Vainio ja Anderson, jotka oli keväällä Open Padelin SM-kilpailujen finaalissa. Silloin Saarteinen pelasi Martina Minetin kanssa. Joo, ja silloin Vainio Anderson pelasi tosi hyvän matsin. Ihan loppuun asti ei silloin riittänyt. Joo. Mut 3-eräinen matsi ja oli tosi terävällä, rohkeella peli-ilmeellä. Niin semmoista varmasti tänäänkin toivotaan. Kyllä. Vielä niistä Fepan kisoista, sinne on varmaan naisista lähtee kans paras mahdollinen poppoo sinne, ja siellä on ihan realistinen mahdollisuus mitaleille. Siellä lähtee Suomi tavoittelemaan ensimmäisiä arvokisan mitaleita. Joo, niin siellä oli jotkut kovat maat oli pois, kun on nämä 2 eri liittoa, Fepa ja Fippi. Kyllä. Nyt sitten Fepan kisoista jotkut maat pois, mikä varmasti totta kai auttaa myös siinä menestyksessä jonkun verran, mutta kyllä siellä silti hyvin pitää pelaa, jos haluaa mitaleille päästä. Joo, ei se siellä, se ei tule annettuna siellä. Kyllä. Realistinen mahdollisuus on. Sitä kohde. Sieltä vielä viimeiset huikat Gatoradeista ja sitten metsästämään finaalin voittoa, joka siis tuo voittaneelle parille 1000 euroa rahapalkintoa ja toki myös Certina Ranking pisteitä, joilla sitten on mahdollisuus tai 8 parasta paria pääsee edustamaan
pääsee pelaamaan tuonne Masters, Cupra Finnish Padel Tour Masters-osakilpailuun Turkuun Boost Sports Club -klubille. Ihan uusiin tiloihin, siellä tulee olemaan hieno meininki. Joulukuun alussa kannattaa nyt jo merkkaa ehdottomasti kalenteriin se viikonloppu. Et vähän pidempäänkin suosittelen, tulee katsoa livenä Suomen parasta padelia. Joo, ehdottomasti. Ja padel on niin paljon parempaa myös sitä, kun näkee lähietäisyydet livenä. Kyllä. Sitten mennään. Sitten mennään, joo. Itse asiassa toi on hauska, että kun Vainiolkin lähtee hyvin se vasurin vibora tuonne B-ruutuun, niin ihan samanlainen lähtee kyllä myös sillan päältä sitten tuonne A-ruutuun. Et kyllä. Tullaan näkemään varmasti. Sinne tulee kyllä painetta. Painetta heti. Aika vahva startti. Joo. Joo. Oi, mikä kämmen ohitus. Toi oli vähän tommonen luukurkkuu aloitus kyllä sillanpää saarteiselta, että katsotaan miten Vainio Andersson siinä tästä nousee. Joo, no, eka game vasta totta kai, mutta oli terävä aloitus. Kyllä. Hyvin löysin kulman mennä. Matilda oli siinä tosi lähellä verkkoa. Joo. Olisi voinut ajatella, että niin sulkee tuon kulman pitkältä. Kyllä. Matilda Vainio syöttämään. Oi, hienosti! Siinä lähti vasurin kierrettä tarjoaa Vainio tonne sillan päälle ja lobi jäi vajaaksi. Ja fiksu lyönti Andersson toi viimeinen. Kyllä. Ai, siinä lähti sillanpää puskemaan koko ajan lyöntilyönniltä eteenpäin, mutta Andersson, hieno lyönti tonne rystyyn. Joo, tuota nähtiin paljon jo välierässä, että hän tykkää kääntää sen kulman tonne B-ruutuun ja tekee sitä tosi hyvin. Varmasti tässäkin pelissä, jos hän saa sen paikan, niin tykkää laittaa sitä tonne raudan juureen. Rohkea aloitus myös Vainio Andersson. Hieno, ei paljon luukurkkuu auttanut, vaan hieno game Andersson Vainiolla tämä ensimmäinen. Joo, ja maltto rakentaa siitä paikkaa, mitä he itsekin sanoi. Nyt olisi hyvä paikka viimeistellä. Niin. 40-0 toki game vielä hieman kesken, mutta 40-15. Siinä karkaa 40-30.
Näin. Yhteen tasotus taas mennä vähän leveäksi toi Saarteeseen. Aika aggressiivinen yritys tässä näin. Joo, toisaalta oli kyllä paikka. Ei se lobby ei ollut niin hyvä, että tuohon kyllä pallovauhtia kelpaisi kiihdyttää. Kyllä. Tilanne 1-1. Hienosti puolustaa Matilda Vainio. Hyvin lähtee iskuun puolustamaan eteenpäin. Joo, lähti Saarteinen aika yllättävää. Ja sain sen hyvin tuohon keskellä. Nyt oli hyvin Matilda herää. Äkkiseltään tietysti tulee semmoiset vibat, että tästä saattaa tulla hyvinkin tasainen joo, matsi. Hieno pallo nähtiin tässä ja näin tilanne 0-30. Joo, mun 6-2-6-2 veikkaus näyttää tällä hetkellä siltä, että ei kyllä niin tule menee. Mikä on hyvä asia? 0-30. Ja näin, 4 breikki palloa Open Padelin Vainio Andersson. Se oli yli eli kakkossyöttö. Itse asiassa ykkössyöttö. Mut se pomppas, no, ei pomppanut kentässä ollenkaan. Joo, mut nyt on se sääntö, että saa hakea ulkopuolelta. Eli sääntö menee sillä, että jos ei saa hakea ulkopuolelta. Nyt kun se lasketaan osaksi pelialuetta, tuo ulkoalue, niin sit sen takia siitä tulee uusi ykkösyöttö. Tällainen pieni yksityiskohta vaan. Joo. Kavennus 15-40. Vau, wow, mikä kääntö. Mutta hieman leveä näyttää Vainio, eli olisi ollut kyllä hieno. Tästä nähdään nyt. Ja. No olisi vaikea tästä kuvasta sanoa, mutta taisi se olla ainakin Vainio sen ja molemmat tuomitsi leveäksi. Eli leveäksi menee ja näin. Näin, breikki Vainio Anderssonille. Hyvä alku heiltä. Todella hyvä startti. Siinä meni pari gamea syöttäjille ihan selkeästi. Sitten saatiinkin vähän sitä rytmiä rikottua ja tässä vielä nähdään toi ihan viimeinen tilanne. Tossa kyllä näytti ehkä, että olisi ollut sisällä, mutta no, se on tuomittu jo. Tiedä. Se on tuomittu jo, mennään eteenpäin. Joo, siinä tuli sillan päälle muutama ylälyöntivirhe, oli verkkoon ja yksi taisi olla takaseinään äskeisessä gameissa. Sieltä sitten breikki. Ja toi golden pointtihan, sehän vähän sitä breikkaamista ehkä helpottaa tietyllä tapaa, että kyllä. Saat enemmän niitä breikkipalloja ja enemmän mahdollisuuksia ottaa se. Sillanpää Saarteinenkin tässä, kun he on niin pitkään ollut voittamattomia, että ehkä silloin ihan alkuun ja Finnish Padel Tourin alkuaikoina he saattoi olla niin kuin melkein kaikki matsit kävellä ihan yli. Ja sitten minhin kyllähän he on ollut tiukoissa paikoissa, mutta jollain ilveellä he on monesti niitä sitten vaan aina klarnuja. Kyllä. Koko ajan tasottunut tasoerot. Et silloin ne, oliko se viime vuonna yhden erän hävis Martina Minetille ja Marsa Laukkoskelle myöskin. 2-4-7. Olisiko ollut siellä turnaus silloin? Anyway, tilanne 2-1. Siinä olisi ollut ehkä Vainio lirissä, jos olisi toi pallo tullut. Joo, olisi ollut tosi vaikea. Siinähän
hyvän lobby seurauksena siinä jää Anderssonin ylälyönti vähän vajaaksi ja sitten siihen pääsee sillanpää. Se olisi ollut aika kivasti siinä jaloissa. Ei varmasti olisi ollut voittava lyönti, mutta niin kuin paralis monesti on tapana, niin vähän rakennetaan sitä pistettä. Niin. Kyllä, kyllä. Ja joskus maltti ei riitä ja sitten liian nopeasti koitetaan tehdä ratkaisu. 15-0. Pitkäksi menee. 30-0. Vautsi, mikä lobi. Olipa hieno. Hyvä puolustus Vainiolta. Hienosti, hienosti pelaa sillanpää ton pisteen. Hienosti myös taistelee Vainio, mutta viimeistä ei enää saa korjattua. Joo, kaikin puolin tosi monipuolinen piste taas. Joo, ja pitkiä palloja on ollut heti alkuun. Hyvin sai sen ensimmäisen kaivettu sieltä ja sen jälkeen tuli pallo jalkoihin. Tasan 30. Ihan mielenkiintoista, nähdä. Nyt ei ole sillä ajatu, ei ole tiedossa kummankaan varsinaista mitään pelistrategiaa, että miten Mats Andersson ja Vainio tätä lähestyy tätä peliä. Pelattu. Siinä oli hieno sillanpään toi smashiin puolustus. Joo, niin oli. Ei ollut helpon näköinen suoritus, mutta hienosti sai hyvän osuman palloa. Ja näin kaksi breikki palloa sillanpää Saarteselle. Ovat tosiaan hallinneet kyllä suomalaisia padelkenttiä. Kuopiossa FPT:llä koki tappion. Silloin oli Martina Minetti ja oliko Jessica Brystä joku vastaava. Kelle hävis? Ensimmäisen breikkipallon Vainio Andersson selvittää. Ottelu ensimmäinen golden point. Eli vastaanottaja valitsee kummalle puolelle syöttö tulee ja sen jälkeen se piste ratkaisee tämän gamein. Kultainen pallo. Piste menossa. On todella. Ihanen kahden käden rysty. Kyllä. Sitten kahden käden lobi. Vastaan. Oi, oi, mikä piste ja hienosti Vainio Andersson se hoitaa. Matilda Vainio todella rohkeita peliä, lähti aika paljon vastaan tuohon keskeltä ja siitä rätkyllä piste. Loistava piste oli. Se olisi taas voinut mennä moneen päin, mutta kyllä mun mielestä ensimmäisenä, ketä nyt oikeasti sit uskalsi, oli riittävän rohkea, niin oli sit Vainio. Et siinä oli monta tilannetta mun mielestä molemmille. Kyllä. Ja toi on se just mistä puhuttiin, että jos lähdetään vaan
Sillanpää saarteesta vastaan tuuppaamaan, niin voi tulla haastavaa, vaan pitää pystyä olemaan myös rohkea oikeissa paikoissa. Ja siinä Vainio oli. Tällä kertaa saarteiselta smash piste 15-0. Hieno lyönti saarteiselta. Hyvin pysyy suht matalana tonne kulmaan. Vaikea puolustaa. Kyllä. 30-0. Siellä Max Sjöval tuulettelee käveli tästä ohi. Eli bronssimatsi on siellä selkeästi heille tullut. Luvuista ei ole nyt tällä hetkellä vielä tietoa. Kyllä, mutta tosiaan bronssia tänään FPT:llä. Cupra Finis Padel Tour numero 5, niin Max Sjöval ja Guillermo Demjanjuk. Tällä kertaa miehet eivät live-lähetyksessä olleet. Ja neljänneksi Henri Aarnio, Janne Vuori. 6-3-6-4 oli päättynyt bronssiottelu. Neljäkymmentäviisitoista. Tässä hyvin pääsee vielä Vainio palloon, mutta tällä kertaa verkkonauhaa napsahtaa. Ja näin. Sillanpää saarteinen pitää kaventaa 2-3. Naisten pronssiottelussa kohtasivat siis Suhe Lisana ja Annika Sillanpää pelasivat siis Björströmin siskoksia Mikaelaa ja Karinaa vastaan. Ja Sillanpää Lisana on voittanut pronssia FPT:llä 7-5-6-2. Just näin. Mut joo, siis isot aplodit kyllä Björströmin siskoksille, että kovia voittoja, tiukkoja matseja, kovia pelaajia vastaan. Tällä kertaa sija 4 ja sieltä ollaan aika kovaa nousua tekemässä kohti suomalaista parin huippua. Joo, ihan huipputurnaus varmasti heiltä. Oli hieno välierämatsi, oli hieno kyllä nähdä heidän pelaamaan. Ja tosiaan varmaan aika lyhyt aika varsinaisesti vielä padelin alla. Että toinen vuosi vielä sinne alle. Kyllä. Voisi kuvitella, että vähän aikaisemminkin kuullaan siitä. Mm, kyllä. Joo. Nostettava vielä Heksu Aarnio esiin tuossa Padel uutisia meiltä. Ja Maailmalla podcastista oli vieraana. Ne kertoi sitä, kun aloitteli padeliin, kun on pelannut sulkapalloa, niin oli tosi outo, että niin kuin toinen käsi tuli siihen mailalle, mitä tietysti sulkapallossa ei tehdä ollenkaan. Et siitä lähti liikkeelle jokunen, oliko se nyt 1,5-2 vuotta sitten, että kova on ollut kehitys Henri Aarniolla. 3-2 syöttää Matilda Vainio, eli johtavat breikin tällä hetkellä naisten finaaliin. Hienosti puolustaa Sillanpää. Siinä koittaa Andersson tosi jyrkästi kääntää tonne häkkiin, mutta tällä kertaa verkko nauhaan. Tilanne 0-15. No, siinä oli taas laadukas pallo. Et siinä ei paljon oli neutraaleja palloja. Vaikea oli mihinkään niin kuin kenenkään varsinaisesti hyökätä. Siinäkin ihan superhyvä syötön palautus. Oi siinä hyvin liikkuu Andersson tuohon rystyvolleen, mutta tällä kertaa verkkoon ja 0-30. Siinä pieni turhautuminen. Sillanpää saarteista peli on vähän nyt tullut tuommoista tietynlaista, että avataan kulmiin ja pelataan. Siinä tuli molemmin etukulmiin tuli pallo. Ja jopa tiedäks,
väläyksiä vielä semmoista strategisemmasta pelaajasta, kun heidäthän on tunnettu aika pitkälti aina semmoisena, että mennään kovaa ja täysille heti. Niin mun mielestä aika fiksui lyöntivalintoitus edellisessä pisteessä. Oi, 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 siinä nähdään Saana Saarteisen spesiaalilyönti, kahden käden tommonen, no, kääntö tonne noin. Ja välillä tulee myös volleyyn tosi aggressiivisesti lyömään kovaa. Kyllä, tolleen. Joo, siinä piti ihan tarkoituksella sen verran hiljaisena, ettei tuu takalaisista pomppuun. Kyllä. Näin, tää oli selkeä breikki Sillanpää Saarteiselle, tilanne 3-3. Aiku oli hieno, aggressiivinen suoritus Matilla Vainiolta. Joo, tässä nähdään vielä uusinta. Siinä oli muuten myös tommonen kahden käden niin kuin, rystyvolle. Kyllä. Hyvin taistelee. Hienosti puhalustaa, wow. Vainio. Todella hyvin. Ai, mitä puolustamista. Ja hienosti myös malttaa Sillanpää Saarteinen. Painostaa. Ja lopulta sitten, oliko Sillanpää? Ja kyllä, joka pääsi siitä hyvällä pituudella. Ja todella hyvin on siinä, kyllä. Pendla mukaan. Ihan siis hieno piste. Joo, huippupiste. 15-15. Ai, siinä kävi ihan tsäkä. Hyvä syöttö ja hyvä syötön palautus. Vähän totta kai nauhan kautta onnekkaasti, mutta näytti jo siis tosi vaikea lasin jälkeen, mutta hyvin saa Vainio sen koukittua sieltä. 15-30. Joo, mutta siinä oli tämä aggressiivinen kahden käden rysty Saarteiselta tuonne Anderssonin kulmaan. Tässä on Sieltä päästään, hei, taas haistelee golden pointtiin. Kyllä, golden pointtiin. Siinä Saarteena hieman kyselin Ysältä, että oliko toi sisällä tosissaan, mutta kyllä se siltä vaikutti. Ja näin, breikki pallo Vainio Anderssonille ja vastaanottaa A-ruudusta Matilda Vainio. Hieno syötöpalautus. Ai siinä. Siinä taisi, kyllä se vaan varmaan vähän karkas. Hienosti Andersson liikutteli Sillanpäät. Joo. Kyllä se oli. Kyllä se oli ihan oikea tuomio. Joo, kyllä se tuossa hidastuksessa näkyy. Yli oli. Siinä oli lähellä breikki, mutta tällä kertaa golden pointin kautta Sillanpää Saarteinen pitää 4-3 tilanne. Tämän ottelun jälkeen sitten välittömästi oikeastaan käyntiin miesten finaali. Siellä on Padel Tampere. Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen, Joni, sulle erittäin tuttuja kavereita ja vasta sitten hienon taistelun jälkeen välierä voittanut Dob Engström, ruotsalainen pelaaja ja meksikolainen pelaaja Gabo
Gabriel Gabo Loredo. No varmasti superkamppailu tuossa. On ihan varmasti. Ja tuntien, tai miten nähtiin äsken, miten tunnetta Loredo tuo siihen. Ja tiedän sen, että varmasti Huttunen Hyrkkönen pystyy siihen kyllä vastaamaan myös. Tähän hieno matsi. Kyllä. Huttunen Hyrkkönen, komea välierävoitto. Se kaatui Max Sjöwall, Guillermo Demjanjuk. Kova voitto siellä on 6-4-6-4. He on varmasti tänään iskussa. Ja tosiaan miehet irti sitten heti naisten finaalin jälkeen. Kyllä. Joo, naisten finaalin jälkeen otetaan totta kai voittajan haastattelut ja sen jälkeen sitten palkintojen jako naisille ja sen jälkeen kohti miesten finaali. Veikkaanpa, että viimeistään miesten finaalissa on nyt sitten on kyllä paikat varattu kaikki, mihin täällä istumaan pääsee. Että varmasti yleisö ei tulisi paikalle. Niin kuin on nytkin naisten finaalissa. Tilanne 3-4 syöttää Venla Andersson. Hieno lyönti. Painio painaa sinne häkkiin. Toi häkki on kyllä se ei ole kiva kaveri välillä. Sieltä voi tulla, ei ehkä ihan normaali pomppu tullut. Ja sen takia sinne lyödäänkin. No se on just näin. Harvoin sieltä ihan semmoista pomppua tulee, mitä ajattelee. 15-0. Taisi saada infon siinä sillanpää, että siellä on Matilda tulos verkolla, tai muuten siitä oli ainakin hyvä vaisto kiihdyttää pallovauttoon. Joo, ihan hyvin vain jo sieltä tuli, mutta nyt oli tällä kertaa huono osuma. Tasan 15. Siinä hakee ihan mun mielestä oikein aggressiivisesti tuommoista. Oli aika lähellä hyvässä paikkaa Andersson siinä, mutta tällä kertaa... Joo, ja hän on tosi hyvin löytänyt kämmentä volleja. Taas mun mielestä hyvä hyökkäävä virhe. Se on mieluummin silloin tällöin teet tosta kivan virheen, kun joka kerta varmistelee. Ja varsinkin kun pelaat sillanpäin saarteinen kaksikkoon, niin yhtään ei voi varmistella. Ui. Tiukka piste menossa. Sieltä Vainio saa piste. Tasan 3. Täällä on vähän taitaa miettiä sillanpää saarteinen siinä sitä häkki osumaa. Ainakin mun silmään mulla on tästä ihan hyvä. Joo, mä en itse mä näen tästä siihen. Ihan hyvin, niin luulen, että oli sisällä. Joo. Tasan 30, pieni neuvonpito siellä. Iso piste taas tän erän kannalta. Kyllä. Nyt saa sillanpää painetta ja se tuottaa tulosta. Kyllä. Mutta toistaiseksi hyvin on sillanpää saarteinen osoittanut, että ei ole hirveästi ollut varsinaisesti vasurikierteen kanssa pulaset. Kyllä. Et tuolla on saarteinen ottanut monta kertaa semmoiset vasuripomput ihan lukenut tosi prikulleen oikein. Vielä. Taitaa osua taas sinne ylärimaan. Joo, sen kautta, mutta hienosti pelattu ja saa nähdä jatkuuks tää. Nyt oli tässä vikas kahdessa pallo sillan päälle painetta selkeästi enemmän. Niin oli. Hyvin sillan pää siellä otti muutama puolivolleen sieltä aloista ja pelasti monta. Niin, kyllä. Tämä ehkä olisi ollut saarteinen tuossa. Hän lähtee sinne ja mä en siinä tonne. Ja siinä, olisiko päässyt silti palloon, mutta tietysti ylärima sitten ei ole enää mitään saumaa siinä. Jep. Kyllä.
Hei, 4-4. Me saatiin tiukka finaali tähän. Kyllä. Heti hyvä avauserä. Joo, erittäin ennakkoluulottomasti pelannut Vainio Andersson. Hieno matsi menossa. Kyllä. Siinä tulee Venla tosi hyvin. Hienosti saa Saarteinen osuma. Saarteinen käy kentän ulkopuolella. Siellä on ruudut jo vaihtunut. Vielä taistelee Andersson pallon peliin. Noin. Huikea taistelu. Huikeat peli kyllä. Ilolla seuraamme täällä. Joni ryhtii vähän, meitä kuvataan tähän hetkeen tosiaan. Meikä tää nojailee. Ei mene liven onneksi tosta kamerasta. Joo. Mahtava vibora siinä. Kyllä. 30-0. Se pallo olisi varmaan kannattanut päästä ehkä lasiin. Mm, tuli tosi pahasti sinne. Tuntuu, että silläpä aika hyvin saa just tämä vibora, kun tulee tässä uusintana. Hän tykkää pelaa sitä tuonne A-ruutuun. Ehkä useamminkin. Voi laittaa sen joku strategia juttukin, mutta selkeästi useammin pelaa sen tuonne A-ruutuun ainakin nyt. Kyllä. Taas. Jaha, nyt pelataan linjaa sitten kahdestaan. Se on hieno. Siinä Andersson on tosi vaikeassa paikassa. Kyllä. Puolustaa tuota tilannetta. Joo, mutta sanottava kyllä, kun muistelee niin kuin Andersson Vainion peliä viime vuonna ja näin, niin kyllä etenkin puolustaminen on mennyt kyllä tosi paljon mun mielestä eteenpäin. Ja ennen kaikkea se, että maltetaan päästä sitä palloa sinne lasin välillä. Se on varmasti yksi isoimpia. Kyllähän he jo vuosi sitten pelasivat semmoista hyökkäävää, aggressiivista padelia, mutta nyt selkeästi on myös sitä malttia siellä. Kyllä. Ja niin kuin sanoit, niin aikaisemmin vielä ehkä enemmän blokkastus. Nyt uskaltaa ottaa hyvin myös kahden lasin jälkeen. Se on varmaan ehkä just tenniksestä tuleville on niin kuin, totta kai lasit, mutta just vielä kun tuplalasi, niin ne on niin kuin niitä kaikkein vaikeampia juttuja alkuun. Kyllä. Isot propsit heille kehityksestä ja myös totta kai Timo Brakansalle, coachille, propseja, että kyllä, ja on tossa, kun on penkki coachi, niin siellä saa koko ajan pikkusen tukea ja ylläpitää fiilistä. Mm. Ja jos on vaikka huono fiilis jostain, niin sit, kun sulla on se coachi, niin ehkä sä et niinkään keskity sit siihen. Et parhaimmillaan penkki coachi pystyy just kohentaa sitä mielialaa ja antaa muutamia taktisia tipsejä. Ei ole kovin monta kertaa itsellä ollut penkkikoutsia, mutta ne kerrat kun on ollut, niin kyllä se aina on niin kuin hyvät vibat siitä jäänyt. Kyllä se varmasti parhaimmillaan saa isonkin muutoksen. Kyllä. Neljä viisi tilanne, eli Vainio Andersson pitää nyt tää syöttö. Pitää, jotta säilyvät ekaseras mukana. Hienosti painaa päälle siinä eka Saarteinen ja sen jälkeen hieno viimeistely sillan päältä. Tässä näen jo loistava kämmenpolle. Sieltä se ei nouse enää. 0-15. Karkaa leveäksi, kun
Se karkaa leveäksi näin. Tilanne 0-30 ja Sillanpää Saarteinen kahden pisteen päässä ensimmäisen erän voitosta. Tiukka paikka Open Padelin naisille. Hyvin tuli ottaa siinä Sillanpää tuon yhden bandehan tuosta ilmasta, mikä olisi varmasti ollut vaikea lasien jälkeen. Noin, sieltä omalle puolelle Anderssonin käsi käy. Se oli tosi hieno viimeistely. Harvalla naisella on kyky niin kuin lyödä toi. Joo, lähtee kyllä. No, hyvin maila liikkuu. Jep, niin kuin rennon näköinen nimenomaan, että se maila kiihtyy. Ja siinä karkaa hieman. Siinä oli vain jo loistava tilaisuus ratkaista piste, mutta se tuli vähän pahasti siihen verkkonauhan päälle. Ei oikein uskaltanut ehkä täysin mennä siihen. Mutta näin 15.40 ja 3 eräpalloa Sillanpää Saarteisella. Se menee leveäksi, hoitavat ensimmäisen 30-40. Siinä osuu mailan kärkeen Saarteisen lyönti. Näin, golden point. Golden point. Kolmas eräpallo Saarteinen sillan päälle. Golden point. Käden nostaa pystyyn Saarteinen A-ruudusta. Iso piste. Valtava piste. Saaks vielä? Vielä saa. Sitä ei saa enää. Sai toiselle puolelle, mutta taisi mennä tuon raudan kautta. Se oli kyllä loistava vibora sillan päältä. Tuli ihan tuota reunaa pitkin, mikä on tosi vaikea puolustaa. Tässä nähdään. Joo, ja siis tää on niinku, hänen niinku semmoinen viimeistely lyönti. Tykkää hakea sen nimenomaan tonne. Toi on tosi vaikea ja siellä Vainio tuskastuu, mutta siis ennakkoluulot on hieno erä. Kyllä. Vainio Anderssonilta ja tosiaan 6-4. Tämä on ihan auki tämä ottelu, kun siirrytään toiseen erään. Juuri näin. Sitten jatketaan. Cupra Finnish Padel Tour. Vuoden 5. osakilpailu Padel House Espoo. Toinen erä käynti. Naisten finaali. Hieno lobby. Jui, sieltä mennään. Katto rakenteita hipoe. Sitten pitkäksi. 0-15. Täällä miesten finaalista ottaa lämpöä. Lämpöä jo tuolta kuuluu jotain mekkalaa tuolta taustalla. Ai hienosti pelastaa sen pallon. Hyviä lobeja tulee molemmilta pareilta kyllä nyt koko ajan. Sieltä pitkäksi 0-30. Hyvä alku Vainio Anderssonilta. Palautusvirhe. 15.30. Hienosti pelaa Saarteinen, ai että. Mutta aika niin. Siis semmoinen fiksu, että tähän ensimmäiseen ei ollut ihan varma, että saaks hän voitettua sen, niin pelasi
lyönnin, jolla hän varmasti on taas seuraavassa paremmas. Ja sitten kun sai ihan selkeän niin kuin näpäytyspaikan, niin sitten vasta. Ja tasan 30. Kaksi breikkipalloa. Hyvä aloitus Vainio Anderssonilta toiseen erään. Ai ai, näytti jo siltä, että se tulee sieltä. Pysyy kentässä. Joo, siinä pääsi niin läheltä, vähän heikosta lobista lyömään kovaa tonne syvälle. Joo, siinä sillan oli melkein Venlan pakko blokata, koska sitten olisi ollut niin vaikea lasien jälkeen. Kyllä. Ja näin Golden Point heti toiseen erään ensimmäiseen gameen. Kakkossyöttö. Siinä lähtee aggressiivisesti verkolle lobin perään, mutta nyt sai kyllä sillanpää hyvin jalkoihin. Joo, se tuli sen verran kaos. Kyllä se oli ihan niin kuin luontainen valinta tuohon. Mutta mun mielestä pelasi sillanpää, toihan monesti pelataan tuohon rystypuolelle. Ja se on, saattaa olla se, mitä se blokkaaja siinä odottaakin, että se on valmiina se rystyn kanssa. Sitten kun toi tulee siihen keskusta puolelle, niin se saattaakin olla aika monta kertaa vaikeampi monesti. Mutta hyvin, hyvin selvittää, että taas tiukan tilanteen sillanpää Saarteinen. Toinen erä 1-0. Ja mä en muista missä haastattelussa. Olisiko ollut Finnish Padel Tour Instagramissa Saarteinen toi sitä esiin, että missä he ovat niinku, missä on vielä tekemistä verrattuna sinne kansainvälisiin peleihin, että pärjäisi vaikka Ruotsin parhaita tai VPT-karsinnoissa, niin semmoinen niinku strateginen peli, siis taktisuus ja sijoittuminen ja sellainen, niin siinä kokivat, että on vielä paljon tekemistä. Vitsi, miten hienosti blokkailee siinä sillanpää. Kyllä toi blokkaaminen ei ole ihan helppoa, mutta sillanpää saa sen näyttää helpolta. Siinäkin kontrolloitu lobi tonne. Mitään hätää. No. Toisaalta ei se niin helppoa, että sen aina, siinä aina onnistuu. Et nyt sitten lopulta blokki. Joo, mutta sillanpää Saarteinen kaksikolta harvemmin saa siis ihan ilmasta pisteet, että he tekee jonkun helpon virheen tai jonkun. Aika monta kertaa siellä saa lyödä monta hyvää lyöntiä ennen kuin sieltä tulee. Kyllä. Ja just kun pääset sanomasta, niin palautusvirhe. Joo. Näin se menee. Näin se menee. Näin se menee aina sama juttu. 30-0. Mutta oli toki hyvä syöttö. Oli hyvä syöttö. Mutta eikö se ole padelissa niin, että se syöttö pitäisi niinku aina saada takaisin? Näinhän se kuinka hyvä olisi? Niin. Joo. Ei ole samaa, silleen sama asia kuin tenniksessä, jos saa niinku tosi tosi hyvän syötön. Niin. Niin. Kai se sitten vielä niinku meidän Suomen tasolla, niin noit, jos kun ollaan matseissa tehty tilastoja, niin jos se menee VPT:n tilastoihin. Wow. Menee syöttö aina, niin kun, että jos et saa se takaisin, se on helppo virhe. Mutta ehkä se meillä, jos joku toinen syöttää ihan kuin super, super hyvän syötön, niin voisiko se olla vaikka edes sit forced error? Niin, kyllä, kyllä.
ehkä. Niin se on aika vaikea vetää se raja. 40-0. Vahvaa gamea pelaa Vainio Andersson. Näin. Yhteen yhteen. Vahva pito. Selkeä pito. Siihen lähti hakemaan intohimoisesti tätä kahden käden drivewalle. Vähän, siinä ei tullut niin paljon yläkierre, mutta tämä on varmasti se saarteisen trademark-lyönti, mistä melkein harvoin hän siitä virhe tekee. Kyllä, tällä kertaa pitkäksi. Hienosti puolustaa. Loistavasti pelattu Matilda Vainiolta. Kyllä. Hienoa puolustaa. Tuossa oli myös hieno lobi toi Anderssoni. Sitten syvälle tonne. Hyvin kyllä saarteinen lähtisi eteenpäin. Joo, se oli kaikin puolin hyvä piste. 0-30. Pitkä syöttö. Ai, olipa hieno. Saana Saarteiselta. Siinä lähtee Vainio lobin perään vastaan, mutta sieltä hienosti ohittaa Saarteinen. Joo, tämmöinen rauhallinen sivukierteinen ja hiljaisempi. Sillä on oikea aikaa sillä pallolla vielä kiertää siinä. Kyllä. Niin tässä on monta kertaa, että jos joudut kurottaa tai lyöt huonosta asennosta palloa, niin aika monesti se voi olla jopa fiksua vähän ottaa pallon vauhtia pois. Ja siinä sillanpään. Nimikko Vibora sinne kulmaan. Kyllä. Tasan 30. Siinä oli käytännössä Matilla mahdoton enää saada sitä palloa, kun hän kerkesi sinne pallon etupuolelle. Tulikin vähän hiljaisempi. Lähellä. Taisi mennä leveäksi toi lyönti. 40-30. Tässä nähdään hyvin. Katsotaas. Joo, kyllä siinä verkkoon meni. Golden point. Breikkipallo. Taitaa olla tän, joo, toisen erän toinen golden pointti. Ja siinä Matilda tuohon palloon hakee rohkeasti bodyshottiin ja golden point. Ai, siitä inhottava palautusvirhe. Näin ei breikkiä tällä kertaa. Ja näin mennään taas Cupra Finnish Padel Tourin finaalia täällä Padel Housella. Viides osakilpailu tosiaan meneillään ja siitä joulukuussa vielä Master-turnaus. 6-4-2-1. Mennään sillanpää Saarteisen komennos. Mut Vainio Andersson pelannut todella vakuuttavan peliä. Saatetaan hyvinkin nähdä kolmijäräinen kamppailu. Kuka tietää? Syöttämään Venla Andersson. Loistava pandehan sinne. Sitä ei saa sillanpää sieltä noukittua ja näin 15-0.
Ja aivan viime hetkellä näyttäisi pallo osuvan tuonne sivuhäkkiin. Näin ole leveäksi ja peli tasaan 15. Loistava lyönti suoraan. Siinä lähti sillanpää puolustaa eteenpäin pikkasen ja sinne jalkoi. Noin. Joo, oli vähän semmoinen, ei ollut niin hyvä lobi, että sen perään olisi oikeastaan voinut mennä. Et sit oli vähän semmoinen, ehkä ennakoi kovempaa iskua ja otti sen pari askelta siihen kyllä eteenpäin. Aivan huikea pallo meneillään. Joo, on kyllä hienoa padelia nähdä. Ja vielä jatkuu. Nyt tulee kiire ja loistava piste. Ja siinä jo kerran Saarteinen selviytyi aika hienosti. Vain jo haki bodyshottia, mutta siitä sai Saarteinen vielä pallon peliin. Ja tässä loistava fiksu kahden käden rystyvolley sijoitus, tommonen blokki. Kyllä. Kulma. 45-15. Mitä tapahtuu nyt? Hetkonen. Tilanne on kyllä 40-15. Eikö? Näin mäkin äkkiseltään sen sanoisin. Joo. Toi on kyllä näissä striimipeleissä ihan hyvä, että tuon tilanteen pystyy sitten tarkastamaan tuolta. Jos pisteiden laskija on vaan vireessä. Joo, no, ja meillähän on. Ja meillähän on. Se on just näin. 2-2. Mä oon monesti valmennuksissa sanonut, että koittakaa ottaa alusta asti tavaksi. Sanokaa vaikka ääneen ne pisteet. Itse siis on monta kertaa niitä unohtanut. Ja pitäisi jopa pystyy muistamaan ne pisteet, jos tulee joku erimielisyys, niin sitten vastustaja kysyy, että no käydään ne pisteet läpi, niin sitten sun pitäisi muistaa, sanoa, että joo, nämä kaksi meni näin, ja sitten yhden sä löyt leveäksi. Että on yhden varmasti aika monta kertaa ollut häviämässä niitä väittelyjä, kun ei oikeasti muista, mitä on tapahtunut. Kyllä. Siellä pari ylälyöntivirhettä. Sillanpää Saarteinen. Ja näin ole 15.30. Tässä ollaan vähän kuumilla hiilillä. Loistavasti siinä pelattu. Hyvä paine sieltä. Tähän on sitten Saarteinen hereillä. Tähän pääsee. Vähän tulee nauhan kautta vielä, mutta olisi joka tapauksessa ollut varmaan aika lailla voittava lyönti. Tässä on 30.
Hieno pallo menossa. Todella. Sieltä kahden käden jälleen tommonen rystyvolley. Siinä pari kertaa. Andersson kääntää välillä tosi hienosti, jyrkästi tonne rystyl, tonne crossina. Joo, etenkin verkkoon. Joo, just ne matalat rystyt, niin varmasti yksi hänen parhaimpia lyöntejä. Näin, kaksi breikki palloa. Siinä hieman vainio ehkä arpoa, että jääkö taakse vai meneekö eteen. Ja joo. Sitten jäi tuohon metrin päähän viivasta, niin oli vaikea paikka. Tuossa noin pari terävää askelta ja suoraan peittämään niitä kulmia. Se on täältä helppo studioista uudella. Se on just näin. Golden point, kolmas tähän toiseen erään. Siinä... Tällä kertaa herra helppo. Pari kertaa nyt päässyt golden pointeissa. Silloin pääsi Saarteinen vähän vähällä niin sanotusti, että oli se yksi palautusvirhe ja nyt oli taas helpohko virhe ehkä. Niin sanotaan, että ei joutunut semmoiseen pitkään testiin ja kunnon myllyyn. Kyllä. Mutta hyvin on koko ajan Vainio Andersson. Se on niinku mun mielestä tosi hyvä, että ei saa kaverille sitä hyvää olon tunnetta, että omat syötöt tulee helposti, että 40-0 ja sitten joku monsteri volleen, vaan että joutuu kynsiä hampain taistelemaan joka gameista. No niin, tästä. Nyt ei osu enää kenkään, eikä sauma. Nyt se yksikin sauma. Jep. Tai ne ei tullut niin tarpeeksi niin kuin siellä. Jep. Kun ne on alkanut kyllä sillä kyllä toisaalta myös. Laittamaan hiljaisempaa, koska ne näkee, että tuntuu siihen. Molemmat kysytään sen Tiukka on. Eka erä tosiaan 6-4 ja nyt toka erä tilanteessa 2-3 ja ei breikkejä. Tiukkaa vääntöä, syöttää Vainio naisten finaalissa. Siinä yhden Saarteinen haki jo hyvin tuossa mässiä. Nyt oli kyllä loistava. Ihan tonne tosi syvälle. Joo, tää ei jäänyt samalla tavalla enää sit niinku... Tuohon on paha enää vastahyökä tässä. Joo, no, hieno. Parhaimmillaan ton niinku pelastaa. Hyvä kämmenvolle tulee sieltä Anderssonin. Siinä tuli sillan päällä aika kiire tuohon palloon, mutta hienosti sai vielä ja sitten verkkonauha vähän jeesas. Siinä reagoi suht myöhään, en tiedä olettiko, että Saarteinen olisi ehkä ottanut tuon pallon, mutta näin tilanne tasan 15. Siinä rohkeasti hakee Vainio ratkaisuun. 15.30. Ja näin. Yhtäkkiä sillanpää Saarteisen kolme breikki pallo. Joo, tässä on nyt ollut oikeastaan kaikkien syöttövuoroissa tiukkoja tilanteita. Nyt on selkeästi ison paikan edes Vainio Andersson. Nyt hieman lepsu geimi. Vainio Anderssonilta muutamia helppoja ja tiukkaan paikkaan joutuvat, eli heidän pitää nyt kerran breikata tässä ottelussa. Mutta silti mun mielestä tosi
virheet oli kuitenkin taas semmoisia hyökkäävän oloisia virheitä. Ei ollut semmoisia, että yritettiin tökätä pallokin. Sen oli vielä... Ai nää saa aivan. Se oli niin hienosti saa sen pallon. Mistähän se tuli? Tässä nähdään. Mistä se tuli oikein? Loistava. 15-0. Siitä leveäksi. 30-0. Nyt eletään niin sanotussa ratkaisuhetkiä kyllä. Kyllä. Pitkäksi. Hieman. Ei ollut muuten paljon. Ihan tonne. Mä luulen, että vainio, että olisiko kääntyä, niin kuin ajattelin, että se on pitkä, niin pikkasen se olikin yllättävän vähän meinaan. Se lähti ihan tonne kulmaa ja kohti. Kyllä. Mut pitkä se tosiaan oli. 30-15. Tasan 30. Hyvin kurotti tuohon vainioon tuohon palloon. Ja tossa on toi vasurikierre. Sitten se vähän tuleekin sieltä enemmän. Hyvin puolustaa. Suoraan ilmasta. Hieno pallo menossa. Todella, todella hieno. Harmittava. Hieno pallo. Hienosti sillanpää jälleen. Puolusti, sai vähän enemmän tuossa painetta. Ja lopulta tonne. Sieltä lähti hakemaan Vainio hänen. Ihan spesiaali lyöntiä ja kahden käden rystyy, mutta tällä kertaa verkkoon ja näin 40-30 tilanne. Joo, siinä pari ensimmäiset pistet näytti, että nyt menee Sillanpää Saarteinen menoja, mutta mitäs vielä, tässähän ollaan tosi hyvin kyrissä. Nyt olisi isot kaksi palloa tästä, tai sitä breikkiä maistelee. Tiukkoi palloi nyt. Kyllä. Kumpi tekee sen ratkaisun? Sieltä leveksi ja näin golden pointti. Breikki, mitä Vainio ja Andersson kovasti tässä tarvii nytten. Niin. Breikki pallo. Onko peräti kolmas peräkkäinen syöttövuoro? Myös Vainio Anderssonin on breikki pallo. Taitaa olla golden pointti. Toka erän, olisiko neljäs golden pointti jo. Et. Tiukkaa on. Ja Vainio ottaa vastaan. Hyvin saa verko. Nyt nostellaan vuorotelle. Kyllä. Kukas uskaltaa olla se? Vielä taistelee hienosti. Vautsi, minkä piste.
Hieno piste menossa. Sitten lähtee vähän. Hyvin tulee Saarteinen jeesaa siihen keskellä. Ai ai, hieno piste loppuu Saarteisen. Hän on itse asiassa aika monta tuolta, oliko se Kämmeneltä? Tässä näkyy, joo, Kämmeneltä tosta. Se on vähän samantapaisia lyöntejä tehnyt, joko crossina tai tuohon keskelle. Ja kyllä. Sieltä hienosti ratkaisee golden pointti, eli eikö on, olisiko, ei ole nyt dataa tässä meillä tarjolla, mutta tota, Mutu sanoi, että niin, kolme golden pointtia. Ainakin. Ottanut sillanpää Saarteinen. Kovat on kovissa paikoissa. Kyllä, ja silloin Saarteinen tunnisti sen paikan ja ties, että hän pystyy sen siitä keskeltä lyömään, niin käytti sen sitten hyväkseen. Ja pienestä on kiinni. Ei mun mielestä nämä luvut 5-2, niin ei nyt ihan heijasta tätä pelin kuvaa tällä hetkellä, mutta niin kuin sanoin, niin ne on ne tiukat pisteet. Ja niin, se aina tuppaa menemään. Mutta hieno pallo nähtiin äsken, olisi voinut kumpaa suuntaa vaan kyllä ratketa, mutta sitten Saarteinen tosi rohkeasti otti ohjat käsiin ja niin, jos teki piste. 30-40 tilanteessa oli saman tyylinen pallo, mikä päättyi siihen, että Saarteinen löi tämmöisen pandehan, ei ollut mikään erityisen hyökkäävä lyönti, löi sen leveäksi. Mm, kyllä. Et se oli vähän niin kuin semmoinen helppo virhe, ja nyt sitten tähän toiseen niin kunnon ratkaisulyönti, kunnon pahara siitä keskeltä läpi. Mutta jos Vainio Andersson pitää nyt seuraava oman syöttövuoronsa, niin vielä kerran pääsis koittamaan sitä breikkiä, minkä he kovasti kyllä tarvitsevat nyt. Tiukka finaali ollut. Ja jos ajatellaan sillanpää Saarteinen myös 6-3-6-4 voitti välierän, että kyllä. Se on hieno asia, koska muista viime vuonkin näissä Cupra Finnish Padel Tour -osakilpailussa kyllä välifinaalitkin meni tosi selkeästi heille. Kyllä. Et nyt tasoerot pienenee ja siitähän me niinku padel-fanit tykätään tiukkoja matseja. 2-5. Hyvä kovuus siinä lyönnissä 15-0. Sitten välittömästi tämän finaalin jälkeen alkaa sitten miesten finaali. Eli ei kannata sitten, kun matsi päättyy jossain kohtaa, niin ei kannata poistua lähetyksestä. Kuunnella meidän hyviä juttuja edelleen. Pitkä pallo nähdään. Siinä ehkä vähän malttamaton ratkaisu. Hyvä syvyys lyönnissä. Ehkä olisi voinut päästää vielä lasiin. Tasa 15. Tiukkaa vääntöä. Ai, loistava lyhenti. Ja siinä oli ensin Saarteisen palautus, tämä todella hyvä, ja sitten uudestaan samaan paikka. Loistava lyönti. Kyllä. 15.30, kahden pisteen päässä ottelun voitosta sillanpää Saarteinen ja tämän turnauksen voitosta. Mutta Vainio on eri mieltä. Tasan 30. Oi, sieltä bravuurilyönti kahden käden rysty. Joo, saadaan tähän vielä uusi. Nähdään, hienosta linjaa pitkin, toi on hyvä.
tennismäinen sieltä. Tässä varmaan itsekin ruveta harjoittelemaan. Tuon... Ja on näyttävä lyönti, kyllä. Niin. Sitä aina niin kuin inspiroituu, kun näkee näihin kyllä. lyöntejä. Kyllä. 40-30. Ei armoa. Ei armoa, anna vainio. Ja... Nyt olisi sit heillä pakko breikata. Sillanpää Saarteinen syöttämään Cupra Finnish Padel Tour osakilpailu numero 5 voitosta. Vainio Andersson on ollut monta syöttövuoroa putkeen tosi hyvin näissä. Sillanpää Saarteisen syöttövuoro olisi mukaan. Toivottavasti myös pääsee kyytiin tässä, saadaan jännittäviä palloja vielä tuohon loppuun. Ja näin. Sieltä Saarteiselle smash virhe 0-15. Joo, vähän miettii, että olisiko pysynyt kentän, kyllä se olisi kenttään tippunut. Ja... Joo, siltä se vaikuttaa. Oi, oi, verkkonauha hipoe. Siinä Vainio koko ajan tuossa aika lähellä verkkoa. Mä just mietin, että tuleeko siihen. Ei tuu. Sieltä karkaa ja näin tilanne 0-30 ja nyt on Vainio ja Anderssonin iskun paikka. Joo. Tässä näin palautuskenttään ja sit ollaan jo hyvin lähellä. Verkko haltuu. Sieltä ottaa Sillanpää vuorostaan. Nyt on kiire. Loistava lyönti. Hienosti pelattu Sillanpäältä. Kyllä. Et kaveri otti verkon haltuun, mutta hän otti lobin jälkeen, nousi perään sinne, otti sen takaisin. Ja sen jälkeen hieno viimeistely. Hienosti pelattu Sillanpäältä. 15-30. Heikko osuma. Hieman vaikeasta asennosta joutui lyömään kovasta taaksepäin liikkeestä. Olisiko jopa vähän näyttänyt äsken, että olisiko pitänyt antaa vaan mennä. No joo. Ei, kyllä toi hyvä näköinen joo. paikka lyödä. Kyllä. Tasan 30. Taas saa heti verkon. Siinä ja näin. Hienosti taas Sillanpää tulee lobin perään sinne. Saa pallon sen kyllä. jälkeen Vainio. Ja näin on turnaus. Championship point. Kaksi semmoista Sillanpää Saarteisella. Ai ai. Se on sellainen lopetus, mutta siihen loppuu turnaus. Ella Sillanpää, Saana Saarteinen. 6-4, 6-3. Tiukka finaali ja heille 1000 euroa ja paljon Certina ranking-pisteitä. Kyllä. Ansaittu voitto. Ansaittu hyvin, voitto täysin. Hyvin kyllä. haasto. Vainio Andersson. Vähän ehkä siten, miten ennakoitiinkin. Mun mielestä olisi tässä etenkin toisessa erässä. He olisi ihan hyvin voinut ottaa useamman breikinkin siihen, että siinä ei Golden Pointit tipahdellut, mutta kyllä vielä toistaiseksi Sillanpää Saarteinen lyömättömiä Suomen kentillä. Kyllä. Mutta tämä oli hyvä osoitus siitä, että tasoerot kavenee koko ajan. Se on juuri näin. Ja sieltä me saadaan sitten heti saman tien voittajat tänne haastattelupisteelle ennen palkintojen jakoa. Eli onneksi olkoon Ella Sillanpää, Saana Saarteinen. Vakuuttava voitto, 6-4, 6-3. Saana, mikä ratkaisi pelin teille? No sellainen varmaan niin kuin fiksu tekeminen sitten. Me koitettiin rakentaa vähän eri lailla palloja, niin se sitten auttoi. Et alussa meni ehkä vähän liian yksitoikkoisesti, niin sitten mietittiin vähän muita niin kuin kuvioita ja sitten se auttoi. No niin, miten tästä eteenpäin? Onko siellä seuraava sitten turnaus joulukuun alku ja Masters vai onko tässä välissä vielä jotain turnauksia teille? Me lähdetään EM:iin Lissaboniin. Itse asiassa ensi viikolla, joo. Millä fiiliksi sinne?
ihan kiva päästä haastaa kovia pareja sinne ja nähdä, että missä se maailman taso menee. Että ihan kiva. Mahtava juttu. Onneksi onko tosi paljon ja varmasti nähdään teidät sitten joulukuun alussa myös Turussa. Kyllä. Kyllä, nähdään. Kiitos. Kiitos. Kyllä, aivan totta kai. Naiset lähtevät sitten Lissaboniin. Hieno mesta, kannattaa käydä Lissabonissa ja siellä sitten FEPON EM-kilpailut. Ja niin kuin siinä Saanakin sanoi, niin tarjoaa oivan mahdollisuuden sit saada kovia ulkolaispareja vastaan. Kyllä, kyllä. Ja saada hyviä harjoitusmatseja. Et ei se aina niin yksinkertaisesti tuonne mennä sitten niihin KV-kilpailuihin ja muihin, niin toi on niin, niin sanottu valmis paketti, että sitten niitä kovin matseja saa. Kyllä, ja edelleen he on kuitenkin dominoineet Suomen kenttiä tällä hetkellä, vaikkakin tasoerot selkeästi kaventuu ja yhden tappion silloin Kuopiossa kokikin Martina Minetille ja Jessica Brys vastaan, mutta kiva varmasti heille just nähdä sitä omaa tason mittausta sitten KV-peleissä, että missä mennään ja ennen kaikkea, että missit on vielä petrattavaa myöskin, koska sitä varmasti kuitenkin on. Kyllä. Joo. Sitten pikkuhiljaa varmaan palkintoja jakoi ja sitten kohti miesten finaaliin. Ja meillä onkin aika herkkupala finaaliluvas varmasti. Kyllä. Mä jäin miettimään sitä, että mitähän Saana Saarteinen tarkoitti sillä, kun sanoi, että muutti vähän strategiaa. Että oli liian yksitoikkoista aluksi. En ehkä ihan saanut itse kiinni ja ei miettiä sitä. Joo, mä itse kanssa ja mietin, mitä mä olisin melkein pitänyt vielä kysyä. Olisiko ne muuttanut, vähän monipuolistanut pelaamista, hyökkäämistä? Niin, ja mitä kuvioi, kun hän mainitsi sen kuviot. Joo. Muutti kuvioin. Joo, mielenkiintoista. Ehkä me, kysytään se. Ehkä me kysytään sitten Turussa tämä kysymys heiltä, että muistatteko, meitä on tässä nyt vaivannut kuukausi tämä juttu. Että no, sen näkee. Mutta siellä on tosiaan Wilsonin pallo ja Gatoradein juoma. Palkinnot valmiina kentällä ja varmaan kohta sitten sieltä tulee vielä Gatoradein puolella. Matias Sarelius tekee pyyteetöntä. Ai, nyt vähän pullot lentelee siellä, mutta kyllä ne saadaan tosta kasaan ihan varmasti. Kiitos Matias tästä. Tosiaan kolmoseksi Annika Sillanpää ja Suhe Lisana ja sitten kakkonen Open Padel sieltä Matilda Vainio, Venla Andersson ja voittajaksi Padel West, Saana Saarteinen, Ella Sillanpää. Joo, kyllä tämänkin päivän perusteella taas, niin vähän tuntuu, että tasoerot on kaventumassa ja varmaan mielenkiintoinen, miltä se näyttää vuoden kahden kuluttua sitten Suomen padelskeneen. Kyllä, kyllä. Ja kuitenkin Vainio Andersson varsinkin, mitä oli, 23- ja 24-vuotiaita. Siinä on kyllä, kyllä niin kuin moni vuosia, että padelihan pystyy ihan huipullakin pelaamaan niin kuin suhteellisen iäkkäänä vielä. Heillä kyllä moni, samalla jos kehitys jatkuu, niin tulee varmasti haastaa ja voittamaankin jossain kohtaa. Silloin joo, ihan varmasti. Uskoisin näin. Joo, mutta tässä samalla kun Petä Seppälä virittelee mikrofonia tuolla ja alkaa palkintojen jakoon, niin katsotaan, me voidaan tässä vähän alkaa ja suuntaa tosiaan katseet tuohon miesten finaaliin, mikä alkaa sitten välittömästi tämän jälkeen. Palkintojen jaon jälkeen saadaan varmasti pelaajat haastatteluun. Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen, Padel Tampere, ja he pelaavat sitten vastaan Repadel, tamperelainen padel-yhteisö. Sitä seuraa edustaa sitten Gabriel Loredo ja ruotsalainen Dob Engström. Tunnetta saadaan finaali ihan varmasti, se voidaan luvata. Joo, se on varmaan alusta asti läsnä. Kyllä, ja siinä Suhe Lisana vasemmalla ja Annika Sillanpää oikealla poseeraavat ton stipendin kanssa. Kaksi hunttia siitä, niin siinä saa vaikka kahdestaan tänään hyvä ravintola illallisen tai mitä vaan. Sä kuulostit aika turkulaiselta jopa äsken. Tuli vähän semmoiset vibat. Joo, tää tarttuu. Pitää kyllä katsoa, kun menee kotiin, ettei sinne asti vie tätä. Et sit mä kyllä lopetan nämä hommat, jos niinku Turun murret alkaa enemmänkin puhua. Sulla on huonot studiokaverit. Joo. Ei vaan, älä lopeta, saat aivan loistava kommentaattori ja asiantuntija. Ja siinä tosiaan Andersson Vainio sitten kakkosia naiset ja 300 euroa. Sillä saa jo viinit siihen
ruokia. Näistä voisi yhdistää kaikki ne voimat ja järjestää semmoisen ison illallisen. Kyllä. Ja sieltä vielä voittaja pari sitten saanut. Champagnet. Niin kyllä, champagnetkin tulee. Siellä myöskin Henkka Sillanpää näkyy. Sillanpäiden vauvelin kanssa siellä sylis kannustaa äitiin. The first 7 seconds. 7 seconds to know if you love it or you hate it. 7 seconds of impulse, of prejudice. 7 freaking irrational seconds. I don't want to try to convince you. 7 seconds is enough. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cupra Formentor e-hybrid.